Hei. Minun nimi on Tapio Ukkola ja seuraavaksi kerron teille Feldenkrais-menetelmästä. Feldenkrais-menetelmän avulla voit löytää kehon ja mielen kokonaisvaltaisen tavan liikkua, tuntea, aistia ja ajatella. Se on kuin sisäinen tutkimusmatka omaan kehoon ja liikkeeseen. Menetelmän kautta voit löytää uudelleen lapsenomaisen riemun nauttia ja oppia omasta kehon käytöstäsi. Menetelmän kehittäjä Mosse Feldenkrais oli Euroopan ensimmäinen mustan vyön judo-opettaja ja tiedemies. Keski-Euroopassa ja Yhdysvalloissa huiman suosion saavuttaneen menetelmän ovat ottaneet omakseen muun muassa näyttelijät, tanssijat, huippu-urheilijat sekä terveydenhoitoalan ammattilaiset. Feldenkrais-menetelmästä voivat hyötyä kaikki ikään ja ammattiin katsomatta. Menetelmä koostuu yksilöohjauksesta ja ryhmätunneista. Yksilöohjauksessa työskennellään ohjaavan kosketuksen kautta. Ohjaajan kädet ohjaavat ja rohkaisevat asiakasta lempeästi kohti uusia liikkumisen tapoja. Kosketuksen avulla asiakas saa tarkemman tuntemuksen omasta kehon liikkeestään. Feldenkrais-menetelmän kautta opit ymmärtämään ja tuntemaan kehosi paremmin, samalla kehonhallintasi kehittyy entisestään. Liikkuminen muuttuu näin sujuvammaksi ja helpommaksi. Feldenkrais-menetelmä on myös tehokas keino kipujen ja tunneperäisen kuormituksen hoidossa, vaikuttaen kokonaisvaltaisesti hermostoon ja neuropsyykkisiin prosesseihin. Feldenkrais-ryhmätunneilla havainnoidaan omaa kehoa hienovaraisten liikkeiden ja liikevariaatioiden avulla. Tietoisuuden käyttö liikkeiden apuna voi vapauttaa turhista jännityksistä ja luoda uusia, kevyempiä liikkumisen tapoja. Rauhallinen työskentely omia tuntemuksia kuunnellen ohjaa liikkumaan ja toimimaan kokonaisvaltaisemmin ja rennommin. Feldenkrais-harjoitteet parantavat ryhtiä ja tasapainoa, vapauttavat hengitystä sekä lisäävät läsnäolon tunnetta. Ryhmätunneilla suusanallisessa ohjauksessa jokainen työskentelee omista lähtökohdista käsin. Seuraavaksi teemme lyhyen harjoitteen yhdessä. Istu tuolin etuosaan. Laita kämmenet alaspäin reisien päälle. Vie päätä kevyesti oikealle ja vasemmalle. Kumpi suunta tuntuu helpommalta? Jatka kääntämällä päätä ainoastaan helpompaan suuntaan ja takaisin keskelle. Samalla kun käännät päätä helpompaan suuntaan, lähde liuuttamaan saman puolen kättä reiden päällä kohti vartaloa ja vastakkaisen puolen kättä kohti polvea ja takaisin. Toista muutaman kerran. Millä tavalla liike muuttui? Mitä kylissä tapahtuu? Pidä hetken tauko. Jatka pään kääntöä samaan suuntaan. Anna käsien liukua ja samalla lähde työntämään vastakkaisen puolen polvea eteenpäin ja vetämään toista taaksepäin. Palaa keskelle. Toista muutaman kerran. Pysähdy hetkeksi kiertyneeseen asentoon. Hengittele rintakehän ja kylkien alueelle. Vie silmiä kiertyneessä asennossa oikealle ja vasemmalle. Palaa takaisin keskelle. Huomaatko nyt puolieroa kääntäessäsi päätä puolelta toiselle? Tee liikkeitä muutamia kertoja puolelta toiselle ja anna puolieron tasoittua. Kiitos tutustumisesta Feldenkrais-menetelmään. Lisätietoa aiheesta löydät kotisivuiltani ja Suomen Feldenkrais-yhdistyksen kotisivuilta, josta voit myös löytää sinua lähimmän Feldenkrais-ohjaajan.